Tervetuloa Lähienergialiiton webinaariin. Energian tai sektorin integraatio on joidenkin mielestä varmaan vanha juttu, ja toiselle se kuulostaa ehkä uudelta. Ja musta tuntuu, että se todellisuus on jotain siitä väliltä. Ja itse ajattelen sitä niin, että tämä sektorin integraatio, se voi vaikka kiteyttää siihen, että yhdessä on enemmän. Eli miten yksittäisen sektorin lämmitys, energiatuotanto, liikenne, päästövähennystoimien kustannustehokkuutta voidaan merkittävästi parantamaan katsomalla tätä koko energiajärjestelmää kerralla. Ja Lähienergian liitto haluaa ylläpitää tällaista rakentavaa keskustelua kaikkien osallisten kanssa, ja siksi me valittiin nyt tämä sektoriintegraatio tähän webinaariin. Ja nyt annankin sitten puheenvuoron paneelin moderaattorille Kaisa Kososelle. Ole hyvä, Kaisa. Kiitos, Tapio. Hei vaan kaikille. Ja tervetuloa minunkin puolestani. On ilo päästä fasilitoimaan tätä keskustelua näin asiantuntevassa seurassa näin ajankohtaisesta teemasta. Ilmastoneutraali kestävä yhteiskunta on se, mitä Suomi, Eurooppa ja koko maailma nyt tavoittelevat. Fossiilista polttoaineista on päästävä eroon lyhyessä ajassa, ja se mullistaa energiatalouttamme varsin perustavanlaatuisesti. Tuuli- ja aurinkoenergia on valjastettava täysmääräisesti uuden energiajärjestelmän käyttöön, ja se edellyttää eri energiasektoreiden eli sähkön, lämmön, kaasun ja liikenteen integraatiota älykkääksi energiajärjestelmäksi, jossa tuotannon ja kulutuksen piikkejä voidaan tasoittaa siirtämällä energiasektorilta toiselle. Mutta miten siis energiantuotannon, siirron ja käytön roolit muuttuvat ja miten niitä täytyy aktiivisesti muuttaa, jotta tämä onnistuu ajoissa ja kustannustehokkaasti? Tästä keskustelemaan Lähienergialiitto on kutsunut erinomaisia asiantuntijoita priorisoiden erityisesti sektoriintegraation uudempia näkökulmia ja osaamista. Toivon, että tämän keskustelun myötä meillä kaikilla on taas vähän kirkkaampi yhteinen ymmärrys siitä, mitä termillä sektoriintegraatio oikeastaan tarkoitetaan, miksi siitä on tärkeää puhua juuri nyt, missä määrin se etenee omalla painollaan ja toisaalta mitä pullonkauloja siellä tiellä on ja miten niitä ratkotaan. Ja erityisesti kun meillä taitaa olla päättävien tahojen edustajiakin linjoilla, niin millaisten pullonkaulojen ratkomisella on erityisen kiire. Keskustelu tosiaan etenee niin, että pyydän ensin jokaista meidän viittä asiantuntijaa, joiden nimet Tapio voisit laittaa siltä seuraavalta kaudelta nyt esiin, alustamaan näitä kysymyksiä omasta näkökulmastaan ja varaan mahdollisuuden yhteen kahteen kysymykseen teiltä yleisöltä kunkin alustuksen jälkeen, ja sitten mennään pienen tauon jälkeen tosiaan siihen paneelikeskusteluosioon. Osallistumistyökaluna meillä on tänään Mentimeter, modelle jo varmastikin tuttu. Otetaankin tähän alkuun heti lämmittelykysymys. Ja Tapio voisit laittaa sen seuraavan kalun esiin, eli menkääpä kännykällä tai koneella osoitteeseen menti.com, ja siinä kysytään numeroa, niin pistäkää sinne numero 8028803, mikä näkyy tuossa kalvossakin, ja vastatkaa näihin kysymyksiin omalta osaltanne. Eli vastaat kuhunkin kysymykseen sieltä kännykältäsi tai koneeltasi, ja sitten sen jälkeen painat, että lähetä, niin ne vastaukset alkaa sitten ilmestyä tähän Tapion näyttämälle kalvolle. No niin, sieltä alkaa tulla vastauksia. Joo, tosiaan jos meni ohi kun kerroin, tai jos joku on puhelimella soittelee niin ja pystyy samalla räpläämään, niin menti.com ja koodi 8028803. Tässä alkaa korostua mainio yhdistelmä, jossa arvellaan, että tämä on varmaan tosi hyvä Suomelle. Ei kyllä hajuakaan, mitä tämä oikeastaan on. Joo, otetaan vielä vähän aikaa, että siellä ne, jotka vielä miettivät pidempään kysymystä, niin vastaille. Tuolla alla nähdäänkin, että 21 on jo vastannut ja kaikkien ei toki tarvitse vastata, mutta annetaan vähän aikaa vielä ottaa kantaa. Nyt siellä alkoi
asiantuntevammatkin aktivoitua, koska tämä on itselleni hebrea pallo, lähestyy enemmän tuota samaa mieltä. Eikö ai niin, siis mä tulkitsin itsestä väärin. No niin, anteeksi. Niin siis, että täällä on asiantuntevia, niin, eli tota, niin, on eri mieltä sen kanssa, että se on hebrea. Itse sekoisin tässä tulkinnassa. Hyvä, mutta tosiaan tällä porukalla mukana on aika paljon niitä, jotka on sitä mieltä, että ei tämä nyt ihan pelkästään tota, olemassa olevan energiajärjestelmän kuvausta on, joskin ei se myöskään ihan uutta ole. Tämä on varmaan valtava mahdollisuus Suomelle, mutta vaatii aktiivista ohjausta juuri nyt. Toisaalta ehkä osa siitä tapahtuu itsestään omalla painollaan, ja nämä mielipideet annettiin asiantuntemuksella, joka ei ole tota, niin hebreaa. Hyvä, kiitos. Eli tästä panelisteillekin tuota, lähtökohtia omaan kommentointiin. Mutta sitten voitkin Tapio tuota, mennä eteenpäin. Eli ensimmäisenä pyydän ääneen työ- ja elinkeinoministeriön sektori-integraatiotyöryhmän puheenjohtajan, johtavan asiantuntijan Juho Korteniemen. Juho, mitä varten tämä teidän työryhmä perustettiin juuri nyt ja mihin se tähtää? No niin, tulevaisuuden energiajärjestelmän konfiguraation pohtimiseen suurin piirtein. Kiitos tästä mahdollisuudesta osallistua tähän tilaisuuteen ja kiitos jo heti hyvistä lämmittelykysymyksistä. Itsekin täällä jo hiukan lämpenin ja mietin, että onko tämä hebrea vai ei. Toivottavasti pystyn jotakin valaisemaan teitä nyt tässä iltapäivällä. Voi ottaa seuraava kalvo mulle näitä tässä pari kappaletta. Et oikeastaan tässä jos miettii niin meidän lähtökohtia, mä oon tietysti erityisesti TEMin tota, niin energiaosaston kautta tulleita lähtökohtia omaa kotipesää työasioissa tietysti siellä ja paljon tehdään ympäri valtioneuvoston ja yhteiskunnan yhteistyötä, mutta tässä on niitä peruslähtökohtia. Et kyllä niin kuin ehkä ensimmäinen juttu, mikä tulee niin kuin meillä lähtökohdaksi on se, että näiden ilmasto-, energia-, taloustavoitteiden saavuttaminen edellyttää puhtaa energiaa. Useimmiten puhtaan sähkön käyttämistä kaikkialla taloudessa yhä enemmän ja enemmän. Ja sitten oikeastaan teknologian kehittymisen monen muun asian myötä, niin meillä tulee uudenlaisia linkkejä energiakantajien, infrastruktuurien ja tuotanto- ja käyttöteknologioiden välillä. Ja sitten meillä on vielä tämä Juhon aakkoset, H2, CCU, Power to X ja niin päin pois. Meillä on paljon hyviä mahdollisuuksia tuolla vaikka vedyn hiilidioksidin talteenoton erilaisten sähköistä tuotteeksi ratkaisujen parissa muun muassa, mihin me voidaan tarttua tämän terminologian alla. Eli mennään vähän tuommoista lineaarisesta, joku voi puhua kiertotaloushenkisestä energiajärjestelmästä tai muuten monipuolisemmasta, mutta tuossa on tämmöinen komission kuva, joka hieman ehkä kertoo tästä kehityksen suunnasta. Seuraava kalvo, kiitos. Tässä on tämmöinen minun erikoinen ylhäältä alas vähän niin kuin tällainen historiakäsitys tästä asiasta. Eli jos näitä asioita yrittää nyt vähän niin kuin pistää aikajanalle, niin jos tuolla alhaalla on se meidän tavoite ilmastoneutraali kilpailukykyinen talous 2035, niin itse katson niin, että me on lähdetty tähän sektori-integraatiotielle jo tuolla 2000-luvun alkupuolella. Eli oikeastaan jo 15 vuotta tai enemmänkin vuosia sitten niin alettiin tiivistämään näitä energia- ja ilmastotavoitteita. Teknologiassa alkoi tapahtumaan hyppäyksiä. Nyt Suomen kannalta esimerkiksi tuulivoimapuolella, tietysti aurinkoenergiapuolella, monessa muussa teknologia-asiassa. Ja lämpöpumput keskeinen tekijä vaikkapa lähienergiaratkaisuissa. Ja nyt vety muun muassa nyt ihan viime aikoinakin niin nostanut päätä. Eli tuommoinen pitkä teknologinen kehityskaari on niin kuin lähtenyt vauhdilla liikkeelle jo kauemman aikaa sitten. Sieltä me päästään tähän sektorin integraatioon. Nyt sitten ihan lähiaikoina, niin tietenkin hallitusohjelmassa esimerkiksi verolinjaukset hyvin paljon perustuu sektorin integraatioon. Uusi komissio otti tämän energia-alkulta-systeemi-integraation niin kuin keskeiseksi strategiseksi lähtökohaksi. Me nostettiin tämä itse EU-puheenjohtajuuskaudella muun muassa energianeuvoston keskusteluagendalle. Ja oikeastaan niin kuin näistä tämä kumpuaa omasta näkökulmasta, että meillä on sitten vähähiilitiekartat valmisteltu, siellä myös tunnistetaan tätä asiaa ja
nyt meillä on sitten tämä työryhmä, joka sitten pyrkii syöttämään muun muassa tuonne energia- tai ilmasto- ja energiastrategiaa, ja tietysti tämä EU-yhteistyö ja vaikuttaminen muun muassa rahoituksen osaltaan koko ajan tässä keskiössä. Mutta itse näen, että me ollaan osa suurta pitkää jatkumoa, ja tosi inspiroivaa kehitystä on tapahtunut, ja pyritään edistämään sitä jatkossakin. No niin, seuraava kallovu. No ihan lyhyesti tästä sektoriintegraatiotyöryhmästä, eli tosiaan itse toimin sen puheenjohtajana, ja meillä on sitten tällainen vähän hallinnollinen tai itse työryhmä, eli ministeriöiden edustajat ja asiantuntijasihteeri VTT:stä. Tosiaan työryhmä toimii niin kuin virallisesti viime elokuusta ensi vuoden kesäkuuhun. Käytännössä työ aloitettiin tuossa elosyyskuun vaihteessa, ja nyt on jo useita kokouksia ollut niin kuin näissä asiantuntijaryhmissä, mitä itse haluaisin korostaa siellä. Taitaa olla Lähienergialiittokin mukana tuossa kolmos asiantuntijaryhmässä. Siellä paljon keskustellaan käytännön kysymyksistä. Jos tämän tiivistää, mitä me tehdään, niin me etsitään esteitä, tarpeita ja mahdollisuuksia sektoriintegraatiolle. Tätä tehdään erityisesti, on tehty syksyllä ja vielä tehdään. Ja sitten mitä pidemmäs kevät ja kesä menee, niin pyritään toimenpidevaihtoehtoja tiivistää. Sitten vielä yksi kalvo. Eli tosiaan työ on alkanut ja työ jatkuu. Eli meillä tosiaan tammikuun loppupuolella avataan kuulemista ja julkaistaan varmaan jonkunlaista väliraporttia. Mutta kyllä tässä pitkin matkaa mielellään keskustellaan vapaamuotoisesti erilaisista ehdotuksista, havainnoista. Ja sitten tietenkin formaalimminkin mahdollisuus tulee tuossa vuodenvaihteen jälkeen. Mutta mielellään kaikkien kanssa vaihdetaan ajatuksia. Kiitos. Kiitos Juho. Eli tosiaan, jos me tänään ei tässä webinaarissa vielä ratkota kaikkia pullonkauloja ja löydetä niihin ratkaisuja, niin ei hätää, koska Juholla on kokonainen työryhmä pohtimassa tätä kuukausikaupalla. Mutta Juho, mikä teidän työssä on tähän mennessä ollut vaikeaa vai onko mikään? Vähän ehkä voisi ajatella, että tässä tuntuu, että kun tätä on näin pitkään tehty, niin nythän tämä etenee omalla painollaan, mutta toisaalta tässä yritetään saada ihan uudenlaista vaihdetta silmään, niin miten se näkyy sitten siinä esimerkiksi tämmöisen työryhmän työssä? Joo, hyvä kysymys. Eli oikeastaan se voi tiivistää siihen, että on paljon asioita, mitä ei tiedetä. Eli kun meillä on uusia asioita, vaikkapa otan esimerkiksi tämän vedyn, mikä tuolla niin kuin teollisuuden rajapinnassa paljon vaikuttaa kehitykseen, niin siellä on kuitenkin paljon niin kuin sekä teknologista kehitystä, missä ollaan ihan uuden edessä, että myös sitten niin kuin tämän regulaatiomaailman parissa, niin ei ihan kaikkea vielä tiedetä. Eli paljon on tehty työtä ihan sen tilannekuvaan ja niiden perusasioidenkin parissa, ja sitä työtä vieläkin täytyy jatkaa. Ja tavallaan se, että yritetään ratkaista se, mitä ei tiedetä, ja sitten kun tietää, mitä ei tiedetä, niin sen jälkeen niitä ratkaisuja pystytään pöytään vielä enemmän iskemään. Haastavaa, ja juurikin tuo, että sitten kun nämä eri prosessit liikkuu vähän eriaikaisesti, mutta tsemppiä siihen työhön, ja varmaan tuosta tärkeintä kaikille on nimenomaan tuo viesti, että työryhmän puheenjohtajan korvat ovat auki ja kaikki, varsinkin varmaan konkreettiset ideat siitä, että miten pullonkaulia ratkotaan eteenpäin. Seuraavaksi pyydän ääneen Jero Aholan, joka on sähköjärjestelmien energiatehokkuuden professori Lappeenrannan yliopiston teknisestä korkeakoulusta. Ja Jero on se tyyppi, joka kutsutaan apuun, kun todella halutaan olla kärryillä sektoriintegraation uusimmista tuulista. Oli sitten kyse hallitusohjelman neuvotteluista tai suomalaisen osaamisen esittelystä Ranskan presidentille. Huomasin, että oli tämmöisenkin audiosin päässyt. Joo, kiitoksia paljon. Tänään Jero vääntää rautalankaa meille siitä, että miltä tilanne näyttää tutkimuksen näkökulmasta. Eli Juho tuossa jo tiivisti, että kun puhutaan sektoriintegraatiosta, niin käytännössä puhutaan pitkälti sähköistämisen edistämisestä suoraan erilaisten hyödykkeiden kautta, niin onko näin? Ja kerropa tästä lisää, ja erityisesti, että missä sektoriintegraation ymmärryksessä mennään tutkimuksen näkökulmasta. Joo, siis kiitoksia tästä esittelystä, ja ehkä sen verran vielä kommentoisin, eli tähän, miksi tässä sektoriintegraatiossa puhutaan, niin kyllähän se tämä nyt siihen ilmastotavoitteisiin liittyy, ja nimenomaan nyt, jos katsotaan globaalia kuvaa, niin kuin pitäisikin katsoa, niin edelleenkin 80% kaikesta energiasta on niin kuin fossiilista, eli öljyä, kaasua ja hiiltä poltetaan,
ja myös käytetään materiaalin valmistukseen ja siis kaikkien kemikaalien ja lannoitteiden ja ruoan ja niin edespäin, että se, ja se on yksinkertaisesti eräänlaisen polun niin kuin kehityksen seurausta, eli sähköä tehdään niin kuin fossiilisella polttoaineella. Ja jatkossa tämä homma pitäisi kääntää toisinpäin, eli me tehtäisiin niitä polttoaineita sitten sähköllä ja käytettäisiin niin kuin resepti on yksinkertainen, puhdistetaan sähköjärjestelmä, pääosin massatuotettua tuulta, aurinkoa, siinä voi olla muutakin, ja sitten sen jälkeen käytetään siellä sähköä suoraan mahdollisimman moneen sovellukseen, ja siellä missä ei onnistu suoraan, niin sitten konvertoidaan lämmöksi tai vedyksi ja edelleen polttoaineeksi, ruuaksi ja niin edespäin. Eli eräällä tavalla asetelma kääntyy ihan ympäri tässä. Ja tämä on valtava työ, jos mietitään näin, että jos aikaisemmin katsoo meidän niin kuin energiajärjestelmän muutoksia, mitä on tapahtunut, niin on ollut semmoinen 40, eli miten nopeasti on pääenergialähde muuttunut yhdestä toiseksi, esim. Vaikka hiilestä öljyksi tai puusta hiileksi, niin se on ollut noin 40-80 vuotta, ja periaatteessa meillä on aikaa karkeasti se siihen nollapäästömaailmaan 2050 mennessä karkeasti, ja sitten pitäisi mennä negatiivisiin päästöihin, eli se ei riitä. Ja nyt sitten, miten tämä eri ajatteluhan on ihan hyvin lähtenyt liikkeelle, tietysti me ymmärretään nyt yhä enemmän maailmassa se, että sähköistä pitää ja rajusti pitää nopeasti, aikaa on vähän, eli pitää olla massatuotettu teknologia, mikä voidaan skaalata, rakentaa rinnakkain tuotantopuolelle, mutta sitten sen jälkeen niin ei ole olla ihan vielä niin pitkällä, ja yksi, mikä haluaisin nostaa tähän erityisesti, niin kuin, ja tämän ymmärrystä pitäisi kasvattaa, että oikeasti se hiilitehokkuus tulee olemaan semmoinen asia, mikä on ihan keskeinen. Eli on ihan sama, mitä hiiltä me työnnetään ilmakehää. Eli siellä on nyt liikaa hieltä ja sitä pitäisi pikemminkin poistaa sieltä, eli hiilidioksidin muodossa. Ja kaikessa toiminnassa niin se hiilitehokkuus nousee niin kuin tapetille. Nyt meidän energiajärjestelmä, otetaan Suomen keissi, niin se tuhlailee hiiltä. Eli esimerkiksi vaikka niin kuin ilmastoneutraalisti poltettaisikin, niin kuin tehtäisiin sellua, tai, niin käytännössä niin se puolet hiilestä katoaa jo siinä tuotantoprosessissa taivaalle. Eli se on niin kuin haaskaava. Ja sitten jos katsotaan tutkimuksen kannalta, niin tähän on valtava niin kuin eräällä tavalla niin kuin tällaista tilannetta, jos sähköinsinööri ikinä tullut. Eli periaatteessa kaikki teknologiat, maailma sähköistyy, sähkö siirtyy niin kuin pääenergiaksi toivottavasti. Kaikki tuotanteknologiat periaatteessa on ollut niin kuin olemassa, mutta toisaalta ne on sellaiset, miten ne skaalataan riittävän nopeasti ja miten niitä tehokkuutta parantaa. Me tarvitaan niin kuin muunnoksia, energiamuunnosta toiseen, me tarvitaan siirtoa, me tarvitaan varastoja ja käyttöjä ja sitten äly päälle. Eli tämä on todella mielenkiintoinen tutkimuskenttä, ei pelkästään teknologian osalta. Ja sitten tietysti, jos mietitään, ja erityisen helposti ajatellaan myös sitä, niin kuin sitä inkrementaalista muutosta, että korvataan yhdellä teknologialla toinen tai monimutkaistetaan prosessi, mutta oikeastaan iso kysymys on myöskin se, että miten me tuotetaan esimerkiksi vaikka se ruoka jatkossa. Onko se siellä lehmät pellolla vai tapahtuuko se tankeissa ja vapautetaan maapinta-alaa muun käyttöön. Ja se on niin kuin teknologian mielessä, että uusia tuotantotapoja varmaan tulee tämän sähköistymisen myötä ja uusia tuotantoprosesseja, mutta tämä ei ole pelkästään teknologiaa. Eli yksi iso kysymys, onko tämä tutkimuskysymys, onko tämä transitio mahdollista, miten se voi tehdä mahdollisimman riskittömästi, mahdollisimman riittävän nopeasti. Sitten siihen liittyy sosiaaliset yhteiskunnalliset asiat, kukaan ei koe joutuvansa niin sanotusti valtavasti kärsijäksi siinä. Miten liiketoimintamallit muuttuu? Mielenkiintoista esimerkiksi seurata sitä, että nyt öljyyhtiöt haluaa sähköyhtiöksi, vetyyhtiöksi. Eli siellä on tapahtuu iso muutos. Kaikki logistiikkaketjut muuttuu, ketkä sen bisneksen voittaa. Ja sitten jos mietitään tuotantokoneistoa, niin meillä oikeastaan kaikki tuotanto muuttuu sillä tavalla, nyt se on perustunut niin kuin öljyn perustuva tuotanto siihen raaka-aineeseen ja raaka-aineen hintaan. Jatkossa se perustuu aurinkoresurssiin, tuuliresurssiin ja teknologian hintaa. Kuka tekee teknologiat, kuka tuottaa missäkin. Eli niin kuin valtava murros on tapahtumassa. Ja sitten tosiaan, mikä se Suomen rooli tässä on, se on kanssa mielenkiintoinen kysymys. Se meidän pitäisi ekana itse päättää, mitä me halutaan. Tässä tämä lyhyesti. Kiitos Jero. Super mielenkiintoista erityisesti tuo lopetus, että pitää sitten päättää, mitä me halutaan. Ehkä siinä vaiheessa, kun taas
osallistujat voi miettiä kysymyksiä Jerolle, niin joo, siellä on vain rätinä kommenttia. Siinä vaiheessa, kun muut miettii kysymyksiä Jerolle, niin mun kysymys olisi esimerkiksi, että miten meillä nämä mahdollisuudet sit siinä mielessä niin kuin on ymmärretty siellä tutkimusrahoituksen puolella, että onko meidän tutkimusrahoitus sekä julkisen puolen että toisaalta yksityisen puolen ja T&K-kokonaisuudessaan, niin ne vaatii näin, niin suhteessa sen kanssa, mitä pidetään juhlapuheessa tärkeänä ja tutkitaanko meillä oikeita asioita, ikään kuin jos sitä etulyöntiasemaa löytää. En ole varmaan osittain jees, ja voisi sanoa näin, että tutkimusrahoituksen määrähän on nyt noussut, ja erityisesti niin kuin Business Finlandin puolella, ja sitä on saatavilla, mutta edelleenkin, niin kun, jos katsoo sitä akatemiapuolta esimerkkinä, niin kyllä niin kun, hirveän hankalaa on löytää, jos haluat monitieteisiä uusia niin kun radikaaleja avauksia, niin sieltä on hirveän hankalaa sinne saada niin kun mistään tutkimusrahaa. Eli lähinnä, niin kuin, jos niin kuin omasta keississäkin puhuu, niin me ollaan saatu, no tietysti jonkun verran akatemialta, mutta säätiöltä. Eli jos haluat, että me halutaan tehdä tällaista täysin uutta, että tavallaan mullista on todeta, että oli radikaalia ja liian riskistä, ja sinne ei rahaa. Eli kyllä se, ja sitten toinen ongelma tietysti tutkimusrahoituksessa on myös se, että se on hyvin niin kuin sirpaleista, että se aika paljon se tietysti tutkimus, niin kuin näin tutkija ja tutkimusryhmän osalta pitää miettiä hyvin tarkkaan se strategia, tavoitteet, mitä tavoittelee, ja sitten yrittää se palapeli sovitella siihen, että sen rahoituksen saa kasattua, mutta toistaiseksi se on onnistunut. Hyvä. Kiitos Jero. Täällä on tullut kommenttia. Sähkötekniikka ei ole erityisesti yliopistokoulutuksessa kovinkaan suosittu. Onko meillä riittävästi osaamista? Samoin onko meillä imago-ongelma sähköalalla? Haluatko tätä kommentoida? Joo, siis tosiaan kommentoin tästä rätinästä, nyt varmaan nettiyhteydestä mahdollisesti kiinni, mutta okei. Eli käytännössä sähkötekniikka ei ole ollut ja hirveän niin kuin suosittua, ja olen itse miettinyt, mistä se johtuu. Mutta se on ilmeisesti tämä uusiutuva energia, ja niin kun, vaikka se on sähkötekniikkaa, eli se on aurinkoa, tuulta ja niin edespäin, että se päätuotanto varmaan, ja tehoelektroniikkaa, mutta ehkä se on koettu hankalaksi, ja sitten enemmänkin tämä uusiutuvat on satanneet perinteisen energiatekniikan laariin. Mutta ehkä tilanne muuttuu, ja sitähän me ollaan niin kuin, tässä yritetään muuttaa. Ja tietysti osaajia tarvitaan ilman muuta lisää, että jos meiltäkin katsoo valmistuneita, niin valtava kysyntä on niin kuin sähkötekniikan osaajilla. Ja mä näen sen, että mutta erityisesti me kaivattaisiin niin kuin tämmöisiä nuoria lahjakkaita ihmisiä, mitkä haluaa muuttaa maailmaa. Ja itse näen sen, että suurin potentiaali olisi ehdottomasti naisissa, mitkä hakee esim. Vaikka lääkäriksi tai lakimiehiksi. Niin kysymys, että tietysti voi sekin olla elämäntavoite näin, mutta toisaalta insinööritieteessä oikeasti voit sanoa, että yritetään tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Kiitos. Joo, biokaasusta täällä oli myös yksi kysymys. Siihen voidaan palata sitten, kun on otettu myös Gasumin alustus ja päästään tuonne paneeliin. On ehkä tarvempi kuva siihen keskusteluun. Toi on ehkä kaikkein tärkeintä. Itsellekin pitää mielessä, mitä Jero tuo sanoi, että aikaisemmin siihen muutokseen on ollut paljon enemmän aikaa ja 40-80 vuotta. Ja nyt itse yhä enemmän mietin sitä, että Ismo Alanko täytti just 60 vuotta. Ja mä ihmettin, että se on mahdollista, että just mä olin Ismo Alanko 50-vuotisessa keikalla. 10 vuotta menee todella nopeasti, ja sitten taas näissä valintojen tekemisissä ja sen johtajuuden rakentamisessa, niin mikä sillä on tosi, tosi ratkaisevat vuodet, ja 10 vuotta menee siinä taas niin kuin hujauksessa. Ehkä vielä sitten viimeisenä kysymyksenä Jerolle tässä, voidaan palata paneelissakin, mutta näet sä, että Suomi voi tehdä tässä nyt jotain sitten niinku vääriä valintoja sektori-integraatiossa, sellaisia virheitä, jotka sitten Siis keskustelu on mennyt hyvä suuntaan, jos ajattelee näin, niin yksi meillä on se puhdistettava lämpö, että ymmärretään, että se sähköistyy, sitä pitää ohjata verotuksella, mutta oikeasti me ei pitää se hiilitehokkuuskysymys ymmärtää, että mikä polttaminen ei ole niin kuin oikeastaan se tulevaisuuden ratkaisu. Tietysti jätteitä pitää polttaa, mutta halvempaa sähköä voidaan tehdä tuulella ja auringolla,
Ja siksi toisekseen niin kuin pitkällä tähtäimellä oikeastaan se meidän ainut mahdollisuus, niin kuin, tai sanotaan voisi ajatella näin, on se, että me pystytään viemään niitä tuotteita ja palveluita maailmalle, mitkä ratkoo näitä samoja ongelmia siellä. Sitten jos me ollaan hitaita, niin lopputulos on se, että meille tuodaan niitä. Että tämä on niin oikeastaan valintakysymys. Eli näkisin itse sen mielellään näinpäin, että suomalaiset firmat olisivat toimijoita ja toisivat sitä hyvinvointia Suomeen, tai sillä viennillä toisivat sitä hyvinvointia Suomeen. Aivan. Eli jos ymmärrän oikein, niin myöskin vähän, että jos me sitä sektori-integraatio-osaamista rakennetaan pelkästään sen perusteella, mitä me on perinteisesti osattu tehdä, se ei välttämättä ole kuitenkaan sitä, mitä maailmalla sitten kysytään. Jos ei niitä teknologioita tarvita, niin näinhän se on. Hyvä. Kiitoksia. Tuolla oli vielä yksi kysymys, mutta nyt me joudutaan siirtymään eteenpäin. Katsotaan, voidaanko palata siihen myöhemmin. Tässä saatiin siis tutkijanäkemystä sektori-integraatiosta, mutta entäpä sitten esimerkiksi tämä Power to X käytännön liiketoimintana. Siitä meille tulee kertomaan Riitta Silvennoinen, joka on tulevaisuuden energiaratkaisujen johtaja ST1 Nordic Oy:llä. Riitan tiimi siis miettii erityisesti tulevaisuuden liiketoimintoja ja vähitellen sitten polkuja, miten sinne myös päästään. Riitta, kerropa lisää näistä tulevaisuuden liiketoiminnoista sekä siitä, mikä integraation ohjaamisessa on tärkeää, jotta niihin liiketoimintoihin päästään käsiksi. Kiitos, kiitos kutsusta tänne. On kiva olla mukana keskustelemassa tästä tärkeästä asiasta. Ja kiitos Jero ja Juho, nostitte hyvin tärkeitä kysymyksiä esille, mitkä joka päivä meidänkin päässä risteilee, että miten tämä asia ratkaistaan. Me tosiaan mietitään kaikkia uusia tulevaisuuden liiketoimintamahdollisuuksia ja toki pöydällä on paljon erilaisia ideoita, mutta kyllä suurimman osan siitä pöydästä tällä hetkellä vie sekä tuollainen niin kuin hiilimarkkinan luonti, mutta sitten ehkä vieläkin suurempana niin tämä Power to X tarjoamat mahdollisuudet yritykselle ja erityisesti nyt meidän yritykselle. Jos laitat sen seuraavan kalvon, siinä on kuvattu nyt tätä Power to X-ketjua, eli mitä kaikkia palasia tähän itse Power to X:ään kuuluu. Eli toi X-hän nyt kuvaa sitä, että siitä energiasta voidaan tehdä erinäköistä tuotteita. Siitä voidaan tehdä kaasumaisia tai nestemäisiä tuotteita, tai sitä voidaan käyttää sitten muutamalla takaisin sähköksi. Ja jos ajatellaan niin kuin ST1:n näkökulmasta, ollaan pohjoismainen energiayritys ja katsotaan tätä koko meidän arvoketjun näkökulmasta. Eli meidän arvoketju lähtee siitä uusiutuvan energian tuotannosta, on tuulivoimaa, näitä geotermistä lämpöä, sitten biopolttoaineita ja sitten jatkuu tuotannon kautta aina sinne asiakkaisiin asti. Niin kyllähän tämä Power to X:n näkökulma tuo meille tosi paljon uutta mielenkiintoista bisnesmahdollisuuksia lähtien siitä tuulivoiman kehittämisestä, lähtien meidän teknologiaosaamisesta ja prosessikehityksestä liittyen tuohon niin kuin synteesiteknologiaan. Ja sitten ilman muuta suurimpana ja tärkeimpänä nimeä ja asiakkaat, jotka etsii hiilineutraaleja polttoaineita ja ratkaisuja siihen, että miten tämä liikennesektori saadaan dekarbonisoitua kokonaan, mutta yksinhän tämä ei siis missään nimessä onnistu, että tämä vaatii ihan valtavan partneriverkoston ja paljon osaamista näiden eri palasten ympärille, uudenlaista liiketoimintamallia, miten tätä tehdään käytännössä ja mistä kohdasta se business tulee tässä tulevaisuudessa. Mutta miten se saadaan sitten toimimaan parhaiten ja miten, kuten Jero just puhui, niin tämä hiilitehokkuus saadaan kaikkein parhaiten tehtyä, niin tuossa kuvassakin näkyy sen, että sieltä myös täytyy ottaa huomioon sit noi sivuvirrat, eli happia ja lämpöintegraatiot ja muut vastaavat asiat tässä suunnittelussa. Ja jos mennään tähän, että miten tämä olisi mahdollista, niin tässäkin koko ekosysteemissä on tassuja monella eri lainsäädännön alueella, eli liikutaan tässä uusiutuvan energian direktiivin RED kakkosen puitteissa, on energiaverotusta, on päästökauppaa siitä suhteessa noiden hiilidioksidipäästöjen suhteen,
Että tässä on monia eri lainsäädäntöjä kyseessä ja varsinkin tähän RED kakkosen suhteen, niin siinä on vielä hyvin paljon avoimia kysymyksiä, joten se vaatii vielä paljon ohjausta ja selkeitä sääntöjä ennen kuin yritykset tietää, että minkälaisiin ratkaisuihin tässä oikein pystytään investoimaan. Mutta siis todella, todella mielenkiintoisia mahdollisuuksia, ja tästähän tehtiin yhteistyötä myös, ollaan tehty Wärtsilän ja tuon Lappeenrannan yliopiston Jeron porukoiden ja Petterin porukoiden kanssa ja laskettu sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia tällaisella Power2X-systeemillä olisi koko Suomen mittakaavassa. Oikein isolla pensselillä pistettiin menemään ja katsottiin, että sähkön kulutus kasvaa ihan valtavasti, mutta sillä saataisiin Suomesta polttoaineiden vientimaa, että pystyttäisiin kaikki Suomen polttoaineet tekemään tällä Power2X:llä ja sen lisäksi viemään sitä vientiin. Toki se vaatisi ihan todella isot investoinnit, 70-90 miljardia, ja sähkösysteemi, sähköjärjestelmä olisi koetuksella, mutta jos oikein isolla pensselillä ja maalailee, niin kyllä täältä mahdollisuuksia löytyy, mutta tokihan tässä on monia vielä mutkia matkassa ennen kuin niin isoihin asioihin päästään. Mutta siis mielenkiintoisia asioita ja näiden kanssa työskennellään päivittäin. Kiitoksia erinomaisesta graafista myös. Itsehän täytyy sanoa tälleen Greenpeacein edustajana, että muistan vielä ajat, kun me oltiin niitä, jotka maalasi isolla pensselillä, joutui selittämään, että miten te tämmöistä edes kehtaatte tuoda keskusteluun, niin on se mahtavaa, että nyt sitä rohkeutta löytyy hyvin monista koalitioista, ja vaikka idea ei olisikaan aina se, että tehdään tämä juuri näin, niin tarvitaan sitä what if-ajattelua. Taas mahdollista esittää kysymyksiä siellä chatin kautta, jos yleisellä on sellaisia. Kun odotan herääkö kysymyksiä, niin itse ajattelin kysyä, että te operoitte tällä hetkellä pitkälti Suomessa ja Pohjoismaissa, mutta tähtäys teillä varmaan on laajemmassakin maailman valloituksessa, eikö näin? Ja silloin, missä määrin tämä on teille ongelma, kun nämä integraation haasteet ja ratkaisut on Pohjoismaissa ainakin tässä vaiheessa jossain määrin erilaisia kuin vaikkapa Keski-Euroopassa, jossa ne lähtökohdat on sitten jossain määrin erilaiset sen suhteen, että mikä se olemassa oleva infra esimerkiksi on. No sanotaan, että siellä missä on haasteita, niin siellä on myös mahdollisuuksia, että kyllähän paljon tästä liiketoiminnasta syntyy juuri niiden erilaisten niin kuin kombinaatioiden kautta. Et eri maissa jo tällä hetkellä Pohjoismaissa, kun pääasiassa operoidaan, niin meillä on erilaiset jakeluvelvoitteet eri maissa. Et sitä joudutaan joka tapauksessa koko ajan niin kuin miettimään, että mikä on markkinoiden kannalta se edelläkävijä markkina ja mikä tuote menee mihinkin markkinaan, missä kannattaa tehdä ja kenen kanssa. Tämä on ihan tällaista normaalia ajatusmaailmaa. Ja toki siihen tulee vaikuttamaan myös sit se, että miten eri maat haluaa tukea investointeja tai minkälainen toimintaympäristö niissä tulee olemaan, että mihin maihin milloinkin mennään. Että mehän ollaan tehty pilottilaitosta Thaimaaseen, miten tehdään bioetanolia Kassavasta, ja se johtuu siitä, että siellä on hyvin hyvä markkina sille kestävälle bioetanolille, että ei se katso tavallaan sitä, että mihin mennään, vaan missä ne palaset oikeasti löytää toisensa, missä löytyy se osaaminen ja oikeat partnerit ja asiakkaat tehdä tätä. Että meilläkin on sit vielä sen lisäksi, että on tieliikennesektori, niin lisäksi tietenkin lentopolttoaineet ja laivaliikenne. Että siinä on paljon mahdollisuuksia eri puolella maailmaa. Kuntosarvet auki moneen suuntaan. Tässä tuli kysymystä. Aina tuohon piti itseni kommentoida, että vaikka mainitsit tuossa aikaisemmin EU-lainsäädäntöä, RED kakkosta ja päästökauppaa, niin kuulostaa siltä, että toisaalta myöskään oleta, että nämä olisi ne ainoat työkalut, joilla edes Euroopassa mennään eteenpäin, vaan joka tapauksessa maat hakee vähän omaa profilointia ja edelläkävijyttä ja muuta. Eikö näin? Kyllä, kyllä. Joo. Täältä chatista tuli kysymys, että millä aikajanalla nämä asiat kehittyvät, mitä ensiksi
mitä toiseksi ja näin poispäin. Et jos katsotaan tätä sun aakkoskeittoa tässä kalvolla esimerkiksi, niin miten pistät niitä niin kuin aikajanalle tai riippuvuussuhteisiin toisistaan? No joo, siis jos mietitään teknologioiden puolelta, niin oikeastaan kaikissa palasissa niin on jo teknologioita, jotka on hyvin valmiita, ja niitä on käytössä osittain, ja on pilottilaitoksia ja muita, että sinänsä ei ole mitään sellaista, että tämä koko ketju ei voisi edetä aika nopeasti. Moni toimija etenee niin, että lähtee tekemään ensin vetyä ja sitten seuraavassa askeleessa siitä vedystä eteenpäin. Ja nämä on niin riippuvaisia nimenomaan nyt näistä eri sektori-integraatioiden ja eri alueiden toiveista, että toki helppo on lähteä sillä, että jos on asiakas puhtaalle vedylle, niin lähdetään kehittämään sitä niin kuin vedyn valmistusta ja sitten siitä esimerkiksi osa lähdetään viemään eteenpäin siihen polttoaineeseen. Mutta jos taas nämä säännöt sallii sen, että käytetään vaikka olemassa olevaa tuulivoimaa ja jossain on ylimäärin tuulivoimaa, niin se voi olla tavallaan se driveri, joka sitten laittaa sen prosessin liikkeelle. Tai sitten yhtäkkinen tahto maksaa vaikka e-kerosiinista, synteettisestä kerosiinista, niin se voi sitten pistää sen koko prosessin liikkeelle. Että mä näen, että tämä voi lähteä tavallaan mistä suunnasta tahansa liikkeelle, ja sinänsä estettä ei ole edetä nopeastikin näin tämän koko ketjun kanssa. Et toki sellaista ison mittakaavan laitosta, missä tämä kaikki olisi integroitu yhteen, niin sellaista ei vielä ole. Mutta tosiaan yksittäiset teknologiat on jo hyvin korkealla tasolla ja moni on ihan käytössäkin jossain päin maailmaa. Kiitos. Täällä myös Rauli Lautkankari on laittanut erityisen hyvän kysymyksen, jonka mä kuitenkin säästän paneeliin, että palataan siihen, saadaan kaikkien kommentit siihen. Kiitos Riitta. Joo, tosiaan mitä itsekin tuossa vähän johdattavalla kysymyksellä hain on yhtäältä se, että Suomessa esimerkiksi kaasu on lähtökohtaisesti aika erilaisessa roolissa kuin vaikkapa Keski-Euroopassa. Joten Mikko Syrjänen, strategia vastaava Gasumilla. Miten se kuuluisi lausua? Gasum. teille power to X on käytännössä power to gas, eli sähkön muuttamista synteettiseksi kaasuksi tulevaisuudessa. Toisaalta Gasum avasi juuri Suomen ensimmäisen nesteytetyn biokaasun laitoksen Turussa, missä jätevesilietteestä jalostetaan biokaasulaitoksella polttoainetta liikenteeseen. Eli se on taas toisaalta sitä sektori-integraatiota, jota te teette jo tänään. Mikko, miltä näyttää sektori-integraation tarpeet ja mahdollisuudet kaasualan näkökulmasta Suomessa? Hyvä, joo. Kiitoksia kysymyksistä ja kiitoksia mukaan pääsystä, niin tosiaan Gasumin tulokulma tähän sektori-integraatioon on niin kuin luonnollisesti nämä kaasuun liittyvät jutut ensisijaisesti, eli maakaasu, nesteytetty maakaasu, biokaasu ja näiden käyttö sitten niin kuin teollisuudessa, sähkön tuotannossa ja liikenteessä. Mutta että vaikka kysymyksessä nyt on niin kuin, kysymys oli kaasualan näkökulmasta, niin pitää mainita, että Gasum on yhä enemmän myöskin toimia sähköpuolella, eli me tehdään paljon teollisuuden sähköhankintaa ja siihen liittyvää riskien hallintaa, fyysisen taseen hallintaa, tuulivoimahankintasopimuksia, tämän tyyppisiä juttuja, että ei suinkaan olla pelkästään siinä kaasukulmassa. Mutta mä ottaisin tähän kolme näkökulmaa tähän sektori-integraatioon ja meidän näkökulmaan niihin, ja koska tässä nyt ehkä toi biokaasu, tai nostettiinkin tuossa esille, ja se on varmaan ehkä tätä Lähienergialiiton toimintaakin lähimpänä, niin voidaan aloittaa niin kuin siitä. Eli biokaasuhan on nyt myöskin tässä EU:n energiasysteemi-integraatiostrategiassa nostettu yhdeksi toimenpiteeksi, ja tämä on niin kuin silleen kiinnostavaa, koska biokaasu on luonnostaan tämmöinen sektorikytkentäinen, eikä pelkästään niin kuin energiasektorin sisällä, vaan vähän laajemmin sektorikytkentäinen. Eli ne haasteet liittyy siihen, että biokaasun tuotanto on mahdollista vaan silloin, kun meillä on ne niin sanotun biokaasukolmion, niin kuin me puhutaan, niin kaikki kolme kärkeä yhtä aikaa. Eli meillä on se syöte, on se sitten jätettä tai jätevesilietettä tai lantaa tai jotain muuta sivuvirtaa maataloudesta tai muuta biomassaa sieltä maatalouspuolelta.
Eli se syöte on olemassa, sitten sille biokaasulle on käyttö esimerkiksi liikenteessä, ja sitten kolmantena pitää olla sille niin kuin jäljelle jäävälle ravinnetuotteelle myöskin käyttö. Eli täällä on niin kuin paljon yhteyttä niin kuin maatalouteen, ruoantuotantoon, mutta myöskin niin kuin jätehuoltoon ja sit niin kuin tavallaan vesihuoltoon, mitkä on tämmöisiä huoltovarmuuskriittisiäkin toimintoja itse asiassa, ja sitten tietysti tänne niin kuin energiapuoleen. Niin kuin jo tuossa nosti toi Riitta esille tätä regulaation monimuotoisuutta, niin tässä biokaasussa se on niin kuin myöskin haastava kokonaisuus, koska täällä on niin kuin kytkentöjä sekä TEMin että ympäristöministeriön että maa- ja metsätalousministeriön hallinnon aloille, eli tässä ei niin kuin vaan pelkkä energian regulaatio riitä, vaan niin kuin tullaan aika haastaviin yhtälöihin, jossa niin kuin samaa asiaa sitten eri näkökulmista reguloidaan. Et siinä on niin kuin yksi asia varmasti, mikä on semmoinen haaste tässä niin kuin sektori-integraatiossa. Mutta sitten nythän tämä biokaasu on olemassa olevaa, että jos laajennetaan siitä sitten niin kuin tänne Power to X puolelle, mitä tuossa nyt, mitä myöskin kysyttiin ja ollaan paljon puhuttu tähän mennessä, niin se meidän näkökulmasta se luonnollisin lähtökohta on tosiaan sen Power to X, eli tai sen kaasun tuotannon niin kuin lisääminen sillä vedyn tuomisella sinne prosessiin, eli integroidaan se siihen biokaasutuotantoon, eli sitten tulee niin kuin lisää näitä kytkentöjä, eli se hiilidioksidi sieltä biokaasutuotannosta hyödynnettäisiin eikä päästetä ilmaan, sitten tarvitaan sitä sähköä ja vettä sinne niin kuin inputiksi, ja sitten hapelle ja hukkalämmölle, niin kuin tässä Riitta viittasi, niin pitää löytyy mielellään järkevää käyttöä, ja se hyvä puoli tässä biokaasun yhteyteen rakentamisessa on se, että silloin se tuotteen logistiikka on niin kuin pääasiassa valmiina siellä, että voidaan kuljettaa sitä niin kuin kulutukseen siinä nykyisessä infrastruktuurissa. Mutta tämä tuo sit lisäkysymyksiä siihen regulaatioon, eli esimerkiksi se, mikä se sähkön verotus on siinä vedyn tuotannossa, tai just tämä mainittu Red 2 luokittelu, että jos tehdäänkin tuulivoimalla se tuulivoimaa se sähkö, niin mikä se tuote itse asiassa sitten niin kuin on. Eli toisena toi Power to X, mutta sitten mä haluaisin vielä kolmantena heittää tähän keskusteluun sen, että oikein niin kuin maakaasun käyttöhän on pitkästi ollut siellä sähkön ja lämmön tuotannossa historiallisesti, ja toki niin kuin kaasun rooli tässä energiasektorilla on muuttumassa, että se menee enemmän sinne tuulivoiman balansointiin, ja varmasti sitä tarvitaan sitä tuulivoiman balansoinnissa maakaasua niin kauan kuin jotain ylipäätänsä poltetaan, ja mitä jotain fossiilista polttoainetta käytetään. Eli tämä on niin kuin silleen selvä, mutta tällä kaasulla voi olla niin kuin tässä sähköistämisessä niin kuin toisenkinlainen rooli. Eli nyt kun sähköistetään niitä teollisuuden prosesseja, niin yksi kulma siihen on se, että mikä on mahdollisuudet käyttää niin kuin sähköä ja kaasua tämmöisessä hybridikäytössä. Eli silloin sen sijaan tasaisesti joka päivä, joka tunti käytetään sitä sähköä, niin voidaan käyttää niin kuin kaasua ja sähköä niin kuin vuorotellen. Ja silloin voidaan niin kuin balansoida sitä energiajärjestelmää ja luoda kysyntäjoustoja sinne teollisen puolelle. Ja tässä on niin kuin kiinnostavia keskustelua esimerkiksi teollisten uunien tämmöisestä hybridikäytöstä. Eli käytettäisiin niin kuin sähkö ja kaasu tämmöisiä hybridipolttimia, joilla voidaan sitten niin kuin vaihtaa sitä energianlähdettä tarpeen mukaan ja balansoida sitä energiajärjestelmää. Eli niin kuin tämmöisiä tulokulmia ainakin niin kuin meillä Gasumilla nyt on nämä kolme mainitakseni, eli biokaasu ja sitten sen biokaasun boostaaminen tämän vedyn avulla ja sitten tosiaan tämä niin kuin teollisuuden sähköistäminen ja siihen liittyvät niin kuin hybridikäytöt, niin tämmöisiä kulmia ainakin meillä on tähän juttuun. Kiitos. Onko yleisö, samaan aikaan kun yleisö miettii kysymyksiä, niin hetkinen, kaivan taas omat muistiinpanoni esiin. Mä itse asiassa, täältähän se. Joo, eli yksi kysymys, minkä halusin kysyä Mikolta oli, että jos ajatte, että hiilineutraali energiajärjestelmään siirryttäessä iso ajatus on tosiaan se, että kaikki, mikä pystytään sähköistämään suoraan, kannattaa sähköistää. Niin mikä sitten Gasumin näkökulmasta olisi erityisesti Suomessa ja Pohjoismaissa niitä kohteita, mihin
missä tämä, ei, tämä suora sähköistys ei, ei tunnu parhaalta ratkaisulta, vaan mihin kaasua joko suorana tai nesteytettynä tullaan tarvitsemaan. Tai missä siitä kokonaisuuden kannalta saadaan paras hyöty irti. Tämä on tietysti hyvä kysymys, ja siinä varmasti tullaan myöskin tämän niin kuin kansallisen ilmasto- ja energiastrategian tontille tavallaan, että sitä pitäisi miettiä niin kuin kansallisesta näkökulmasta. Mutta että kyllä meidän näkökulma on niin kuin se, että jos nyt ajatellaan niin kuin LNG-näkökulmasta, niin raskas liikenne on varmasti sellainen, missä se sähköistäminen on niin kuin erittäin haastavaa, ja tota, siellä niin kuin panostetaan tällä hetkellä nimenomaan LNG-tankkausverkoston rakentamiseen sitä niin kuin raskasta liikennettä varten, erityisesti niin kuin pitkän matkan liikenteessä. Ja tota, se on niin kuin yksi asia. Ja toki sitten niin kuin teollisuuden puolella on määrättyjä prosesseja, jotka varmasti on sellaisia, joissa sit vielä tarvitsee korkeiden lämpötilojen tai niin kuin kemiallisten prosessien takia sitten sitä maakaasua, on se sitten niin kuin putkikaasua tai LNGtä. Tokihan se, mitä enemmän saadaan niin kuin biokaasua tuotettua, niin sitä voidaan niin kuin suoraan korvata sitten biokaasulla. Mutta että nämä on varmasti niitä kohteita, missä niin kuin haastavinta se sähköistäminen. Hyvä, kiitos Mikko. Nyt on kuultu jo monenlaista näkökulmaa sektori-integraatioon, mutta otetaanpa mukaan vielä erityisen suomalainen näkökulma, eli millaisia mahdollisuuksia tämä murros avaa kaikille sille osaamiselle, mitä Suomesta löytyy digitalisaatiosta, jota kaikkeen tähän integraatioon tullaan tarvitsemaan ja paljon. Aiemmin kuultiin uraauurtavasta lappeenrantalaisesta tutkimuksesta, mutta myös Lappeenrannan kaupungissa viedään integraatiota teoriasta käytäntöön Virtual Buildings Ecosystemsin palveluiden avulla. Veikka Pirhonen, Virtual Buildings Ecosystems Oy:n toimitusjohtaja. Millaisia mahdollisuuksia sektori-integraatio avaa suomalaiselle osaamiselle digitalisaation saralla ja miten niihin tartutaan? Kiitos Kaisa. Joo, hyvä kysymys. Ja ehkä jos mistä alkaa vastaamaan ja tähän kokonaisuuteen, niin aina hyvä viitata ehkä johonkin auktoriteetteihin, että en vaan itse yritä arvioida. Eli presidentti Niinistön isänpäiväpuheessa hän otti mun mielestä hyvin kantaa siihen, että yhteistyö Amerikan kanssa ei ole vain sotilaallista, vaan teknologista. Ja juuri cleantech on se alue, jossa Suomi on edelläkävijä ja voi saada paljon vientiä Amerikkaan. Oli mun mielestä aika isosti ja rohkeasti sanottu hyvä foorumi. Ja siitä ehkä jos arvioi, että tuossa Riitta silloin on aivan hyviä ajatuksia paljon, mitä jo tehdään, että kenttä on laaja, että en nyt halua asettua Suomen cleantech-edustajaksi, että mitä mahdollisuuksia se on, mutta voi kertoa jotain omia kokemuksia ja mitä on tässä oppinut tästä teemasta. Eli me siis viimeisen 3 vuoden aikana työ- ja elinkeinoministeriön energiakärkihankkeessa ollaan rakennettu sitä kyvykkyyttä siihen joustamiseen. Ja mitä on opittu, että on eri tasojen tarvetta sille joustamiselle kuin monessa mielessä ja tässä sektori-integraation mielessä, että jos se infrastruktuuri eri tasoilla pitää sopeutua tähän muutokseen, että jos on paikallista tuotantoa, tulee niitä uusia erilaisia kuormia, niin kuin sähköautot, niiden lataus, ja se tarvii olla sillä kaikilla tasoilla niin kuin hallinnassa se asia, kun niitä sektoreita kytketään, se kaukolämpö tai paikallinen lämpö, paikallinen tuotanto, tarvitaanko energiavarastointia siihen, ja niitä hankkeita, mitä ollaan tehty, niin se, mikä ehkä sitten oppii, että on eri tasoja juuri aikatasoissa, ja siinä sanotaan kiinteistötaso, verkkotaso, kampustaso, onko se yhteisötaso, vaikka Lempäälän lämpö, Lemene-hanke, niin kuin energiayhteisötaso, sitten jakeluverkkotaso, sitten kantaverkkotaso, ja takaisin se pienikin kuorma sieltä kiinteistöstä, jos se liitetään joustamaan kantaverkon taajuuden mukaan, niin osallistuu tavallaan monella tasolla. Ja nyt sitten se aikataso, että onko sekuntitason säädöstä joustamisesta vai kausivaihtelusta, ja juuri tämä vety esimerkiksi, erittäin hyvä esitys Jero Aalolta, ja missä nähdään se, että se vety on varmastikin siinä kausitasossa se varastointimuoto. Siis tämä joku ratkaisu täytyy olla, jos meillä saadaan järjestelmä, jossa aurinkoa ja tuulta on enemmän kuin tarvitaan. Jos sitä on enemmän kuin tarvitaan ihan niin kuin päivätasolla, viikkotasolla. Meillä on esimerkiksi Levillä
ollaan sähköistetty Levillä matkailukeskuksen alue, uusi alue ja tuotu sinne iso sähkövarasto ja siellä on aurinkopaneelit ja voitte kuvitella, että heinäkuussa tuotanto on vähän erilaista kuin joulukuussa. Niin tämä, jos tämä isossa mittakaavassa yleistyy, niin silloinhan se vety voisi olla juuri se tapa, jolla siirretään sitä. Mutta en mä usko, että se vety tuotannon ja sitten sen takaisinpäin sähköön laittaminen välttämättä sillä millisekuntitasolla on se oikea ratkaisu, vaan siinä voi olla juuri se kulutuksen joustaminen. Ja se tekee tässä sektori-integraatiosta semmoisen haastavan, että se on holistisesti juuri hallittu, että ei ole vaan sitä osaoptimointia. Ja nyt jos puhutaan muutoksen nopeudesta, että tämä järjestelmä pitäisi muuttaa päälaelleen, niin kuin Jero hyvin kuvasi, ja meillä on aika rajallinen aika, niin onhan siinä hirveä liiketoimintapotentiaali niille, jotka tuovat niitä uusia ratkaisuja. Suomessa tämä ympäristöhän on enemmän kuin suotuisa. Innovaatiopolitiikka, innovaatiojärjestelmä, markkinat, asiakkaat, jotka uskaltaa tehdä uusia asioita digitalisaation keinoin. Ja siitä syystä tämäkin hanke varmaan onnistuneesti saatiin tehtyä ja palvelut kehitettyä ja vietyä markkinoille. Et tavallaan täällä on paljon hyvää, mutta sitten tavallaan se, että ei se auta, jos ne muut regulaatiot, niin kuin EU tai Amerikka tai Kiina, ei lähde niitä vaatimaan tai ostamaan, mitä täällä kehitetään. Et paljon, paljon varmasti potentiaalia, mutta et millä... Miten sanotaan, että millä aikavälillä me ratkaistaan ongelmia, joita ehkä vielä ei ole oivallettu, miten isoja ja vakavia ne ongelmat on. Että räjähtääkö se jossain kohtaa käsiin, kun tajutaan, että 8 vuotta aikaa, kun se hiilimäärä on jo tehty, että se 1,5 astetta meni ja nyt pitäisi tehdäkin jotain nopeampia, niin totta kai meillä on rakennettu ja kotimarkkinalla osoitettu ja näytetty. Niin ollaan varmaan hyvässä paikassa. Mutta sitten taas toisaalta, että mikä se on se Suomen kulma. Että ne on noita yksittäisiä hankkeita, ollut hieno nähdä tosi kovia cleantech-ratkaisuja, mutta se vähän miettisi ehkä se, onko se alusta, se alustan integroitavuus, nämä eri järjestelmät, niiden optimointi, onko se, mikä Suomi voisi olla erityisesti. Hyviä kysymyksiä, mutta kyllä tässä siinäkin, mitä on oppinut jo, ne esimerkit, mitä on nähnyt, niin on monia hyviä kehityksiä ja hankkeita Suomessa meneillään, että mukava olla mukana yhdessä niistä, että olisiko tässä mun alustus. Kiitos, Veikko. Teillä tosiaan ei ole jääty tämän kysyntäjouston suhteen näpertelemään, vaan te skaalatte suoraan tasolle, jolla saadaan jaettavaa kaikille. Eli tässä on teillä kyllä hieno ote. Sanoit, että eipä juuri muualla kuin Suomessa olisi onnistunut tämmöinen yhteistyö. Sanoit aikaisemmin tuolla myös meidän taustakeskustelussa. Eli meillä on täällä aika ainutlaatuisia aineksia kasassa, mutta että, kuten tässä vähän muistakin puheenvuorossa tullut, että onko meillä kuitenkaan sitten isolla tasolla ne visiot ja prioriteetit selkeät. Ja nyt kun kuuntelet myös sun puheenvuoroa siitä, että miten eri tasoilla pitäisi pystyä samaan joustoa lisäämään, ja kun mietin kaikkia niitä kuntapäättäjiä, jotka, en tiedä onko tässäkin, tai kunnallisia yhtiöitä, jotka mahdollisesti nytkin on kuulolla, niin on varmaan melkoinen viidakko varsinkin kuntapäättäjien näkökulmasta yrittää jotenkin ennakoida kaikkea tätä ja miettiä, että mistä joustamme ja mihin pistämme panokset, kun samalla pitäisi myös tulouttaa sitten kunnan tarpeisiin ihan sillä perinteiselläkin tuotannolla. Oliko vielä Veikolle... anteeksi, muuten sanoa sinua äsken Veikaksi, pahoittelen sitä. Onko yleisölle kysymyksiä? Niin Veikka, Tapio jo tuolla korjaa mua, niin Veikka on nimenomaan se nimi, mutta mä vahingossa sanoin. Ei mitään stressiä. Veikko on muuten sille aika, yhtä kaikki, niin erittäin jotenkin sympaattinen nimi. Ehkä voisin itse kysyä kysymyksen tuosta, että miten tässä niin kuin paikalliset päättäjät, paikallisyhtiöt vois pysyä mukana, mikä oma kokemuksesi on, että mitä niin kuin viestiä sieltä tulee, mitä he tarvitsisivat, jotta ymmärtäisivät paremmin, että miten sitä joustoa pitää rakentaa? No ehkä jos sillain tätä pyöritelty ja sektori-integraatiotyöryhmässäkin annoin tästä palautetta, tai ajatuksia, että kun jotain tarvitsisi tehdä,
ehkä toisin ja kannustaa ja mahdollistaa, että näitä asioita voidaan kannattaa ottaa käyttöön, niin onhan siis asiat on vaikeita, kun jotkut asiat maksaa ehkä enemmän, tai ettei vielä tiedä, tavallaan pitää tehdä toisin, tai että niillä on kustannus, mutta se, että mun mielestä koko tätä ilmastonmuutosta pitäisi enemmän tarkastella siitä, että mitkä ne kustannukset tulee olemaan sitten 10 vuoden päästä, 50 vuoden päästä, jos nyt ei ennaltaehkäisevästi tehdä asioita. Ja se ehkä unohtuu, että eihän kellään ole nyt budjetissa laittaa mihinkään yhtään enempää kehitykseen tai osaamiseen tai teknologiaan. Mutta se pitäisi kansantaloudellisesti laskea niin, että kuinka kalliiksi se sitten tulee. Vähän niin kuin hammashoito tai nuorten mielenterveys, että kyllähän se lasku on moninkertainen myöhemmin. Ja sitä, että ei tehdä niistä liian monimutkaisia, mutta totta kai kun mennään poliittiseen päätöksentekoon, ja nyt jokuhan sanoi hirveän ilkeästi, että se, että onko valtuuston kokouksessa sämpylän välissä juustoa tai kinkkua, niin se vaatii tuntien kokoukset. Niin ihan samalla tässä, että jos vaikka se Smart Readiness Indicator, mitä on nostettu esiin sieltä EU:sta, että pitäisikö alkaa katsomaan, onko infrastruktuuri tulevaisuuskykyinen ja onko se ohjattavissa ja muuta, että kannattaako sitä tukea vai ei. Ja jos ei löydy niitä tapoja, jolla kannustetaan, jolla motivoidaan ja mahdollistetaan, että ne infraomistajat, teollisuusprosessien omistajat ja muut, että heidän kannattaa panostaa siihen, että se koko järjestelmä kehittyy parempaan suuntaan. Mutta jos he ovat vain maksajia tai se ei välity ja näy se heidän tekonsa, niin onhan se hirveän hankala, että kyllä se pitää jollain tavalla heitä voimaannuttaa ja mahdollistaa. Ja tämä vaatii niitä päätöksiä, jotka ei välttämättä ole helppoja, koska se aina lisää jotain ja vie enemmän resursseja ja meillä on niukkuus tällä hetkellä. Mutta tämä on ehkä se mun viesti. Jos lasketaan 50 vuoden päähän, paljonko se maksaa, jos mitään ei tehdä, niin tämä on ehkä se huoli itsellä.